Ei mulla normaalisti ole aikoa tällä tavalla puita hallailla, mutta nyt minulla on teille asiaa. Valitettavasti en päässyt teidän kevätkokoukseen ja siksi tein tämän videotervehyksen. Minä olen Hanna-Kaisa Heikkinen, 42-vuotias, toisen kauden kansanedustaja Savo-Karjalan vaalipiirissä. Minun perheeseen kuuluu aviomies Harri ja kaksi alakouluikäistä poikaa. Sekä liuta ukkia ja mummoja, omia ja vähän lainattujakin, jotka auttaa meitä arjen pyörityksessä. Niistä eduskunnan luottamustehtävistä minua ehkä eniten työllistää sosiaali- ja terveysvaliokunnan varapuheenjohtajuus. Sillä niin kuin tiedätte, sillä saralla tapahtuu nyt paljon ja käsiteltäviä asioita riittää. Koulutukseltani olen vanhuksiin ja erityisesti dementoiviin sairauksiin erikoistunut sairaanhoitaja ja terveystieteiden maisteri, kansanterveys- ja gerontologia pääaineena. Olen tehnyt 10 vuotta vanhusten hoivatyötä eri puolilla Suomea, Jyväskylässä, Tampereella ja viimeiseksi osastonhoitajana kuopiolaisessa vanhusten palvelukeskuksessa. Olen onnellinen siitä, että minulla oli rohkeutta lähteä myös ulkomaille tekemään vanhusten hoivatyötä. Olen tehnyt jonkin aikaa työtä Saksassa ja Ruotsissa. Nuo 10 vuotta vanhusten hoivatyössä ovat opettaneet sen, että parasta hoitoa ei ole aina se kallein hoito, vaan hyvä hoito koostuu aivan muista asioista. Siitä, että osastolla työntekijöillä on hyvä olla ilo ja naururaikaa. Se siirtyy myös asukkaisiin. Tänä päivänä taloudellisesti vaikeina aikoina puhutaankin ihan liian vähän siitä, mitä ovat alaistaidot, esimiestaidot ja hyvä johtaminen. Toinen minulle todella tärkeä asia on maatalous ja suomalainen ruoantuotanto. Harrin kanssa meillä on reilun 100 lehmän maitotila Kiuruvedellä. Minä olen innokas karjan jalostaja ja saankin valtavasti voimia jokaisesta onnistuneesta poikimisesta ja odotetusta lehmävasikasta. Usein ajattelenkin, että mistä kukin viljelijä saa sen jaksamisen ja ilon siinä omassa arjessa. Ja sitä me usein oman tuottajajärjestön kokouksissa Kiuruvedellä pohdimmekin. Toivon todella, että tuleva satokausi olisi suotuisa ja osaltaan antaisi sillä tavoin voimia meidän viljelijöille. Elämän valintojani ja sitä, miten suhtaudun kanssaihmisiin, on ehkä eniten juuri muokannut nuo 10 vuotta vanhusten hoivatyössä. Mitään et täältä mukaasi saa, mutta me jäämme jokainen elämään kanssaihmistemme muistoissa. Minkälainen tuo muisto on, siihen voimme joka päivä vaikuttaa, jokaisessa kohtaamisessa. Hyvät ystävät, tavoittelen keskustan varapuheenjohtajuutta Seinäjoen puoluekokouksessa. Olen ollut tyytyväinen siihen, miten nykyinen puoluejohto on luotsannut kansanliikettämme eteenpäin. Työ on ollut onnistunutta huolimatta valtavan suuresta haasteesta, jota menestys vaaleissa meille antoi. Olemme joukkona ehdottomasti suurin suomalainen poliittinen kansanliike. Haluan olla rakentamassa ja avaamassa keskustalaisuutta niin, että nekin, jotka eivät vielä tiedä olevansa keskustalaisia, voivat tuntea niin. Löytävät tiensä kotiin. Olen ollut maalainen, kaupunkilainen ja maailmanmatkaaja. Ja aina keskustalainen. Sitoudun työhön, että puolueemme sanoma entistä vahvemmin voi tavoittaa kaikenlaiset ihmiset. Nyt en siis päässyt kokoukseenne, mutta tulen mielelläni käymään. Kuhtukee. Ja kun tapaamme Seinäjoella, niin tulkaa juttelemaan ja kertomaan omat ajatuksenne, miten meille kaikille rakas aattemme valo roihuaisi vielä kirkkaammin.